No niin, huomenta vaan minunkin puolesta. Eli olen Ronkasen Anna-Kaisa Jutu vesi- ja ympäristötekniikan tutkimusyksiköstä. Ja tänään sitten joitakin ajatuksia kerron teille kaivosten metallipitoisten vesien ympäristövaikutusten hallintaan liittyen. Kaivokset, metallikaivokset vastaa aika suuresta osasta vesistökuormitusta metallien osalta, nikkeleiltä muun muassa 25% koko teollisuuden kuormasta tulee kaivoksista, arseenista 33%. Ja nämä luvut on nyt niin kuin kansallisia lukuja, joten paikallisesti tilanne on tietenkin vähän toisenlainen. Mutta kuitenkin kaivostoiminta ja louhostoiminta niin merkittävästi kuormittaa meidän vesistöjä metallien osalta. Kaivosvesiä luonnehtiin se, että ne on happamia, pH on alhainen, sulfaattia on paljon ja sitten siellä on niitä haitta-aineita, arseenia, nikkeliä, antimonia ja niin edespäin, riippuen vähän minkälaisesta kaivoksesta on kysymys. Mutta täällä meillä Suomessa niin on se erikoispiirre, että meillä niitä vesiä on runsaasti. Se ei ole aina näin kaivospuolella. Ja toinen erityispiirre meillä Suomessa on se, että meidän jotkut niin kuin vedet on typpirajoitteisia ja kaivokselta tuleva typpi siitä louhostoiminnasta niin on aika haasteellista poistaa isoista vesimääristä ja meidän kylmä talvi aiheuttaa siihen haasteita. Mutta jos näitä kaivosvesiä ei puhisteta, niin ne tietenkin aiheuttaa maaperän pilantumista, biodiversiteetin köyhtymistä, vesien suolaantumista ja ylipäätään vesien ekologinen tila huononee. Ja koska meillä on kaivostoiminta kyseessä, niin meidän tulee aina muistaa se elinkaariajattelu. Ja eri kaivoksen vaiheessa, aina sieltä malmivarojen selvittämisestä sitten sulkemiseen asti, niin ne vesistöpäästöt on ihan erilaisia. Ja ratkaisevasti tähän vaikuttaa se, millä tavalla se kaivostoiminta etenee avolouhoksesta sinne maanalaiseen louhokseen. Koko ajan vesimäärät kasvaa, mitä voimakkaampaa kuivatusta tarvitaan, ja myös sitten veden laatu muuttuu. Yleensä tulee vähän väkevämpiä vesiä, ja tämä johtuu siitä, että kaivostoiminta etenee eri geologisiin kerrostumiin. Ja tämä tekee haasteen näille kaivosvesille. No, sitten kun ajatellaan sitä vastaanottavaa vesistöä, ja tässä mun esityksessä se on jokin luonto. Eli puhutaan niistä vesistä, jotka tulee sieltä kaivospiirin ulkopuolelle. Puhutaan niistä vesistä, jotka niin kuin on esikäsiteltyjä. Ja se, että ne puretaan sitten tuonne veteen, niin niillä on vaikutusta. Ja mä tätä esimerkkiä tuon esille tämän Kittilän Seurujoen näkökulmasta, koska meillä on siellä ollut tutkimusta. Ja ollaan tehty sitä yhteistyössä GTK:n SUSMin ja Eramin hankkeiden kanssa ja ELY-keskuksen kanssa. Ja siellä on Kittilässä kultakaivos, joka purkaa kahteen pisteeseen vesiä, esikäsiteltyjä prosessivesiä alapuolisen veden tänne vähän pohjoispuoleen ja sitten tänne etelämässä purkaa kuivatusvesiä. Ja nämä vedet, mitkä näille alueelle tulee, on siis lupaehtojen täyttäviä ja niissä on jo ne aktiiviset menetelmät, mitä siellä kaivoksen sisällä on. Huomiota on, että nykyisin siellä on sitten sulfaatinpoistoyksikkö, joka käsittelee noita prosessivesiä, jolloin pitoisuudet on nykyisin alhaisemmat kuin ne, mitä sitten on ollut tähän asti. Sitten toinen trendi on, että siellä niinku kloridipitoisuudet nousee noissa kuivatusvesissä, johtuen justiinsa, että ollaan siellä syvissä geologisissa kerroksissa. Mutta mitä tuo Seurujokin näkökulma? Ja millä tavalla sitä jokivesiä pystytään oikein mittaamaan. Kysymys on nyt siis esikäsiteltystä vesistä, jolloin pitoisuudet on todella pienet. Sitten on luonnonprosessista kysymys, jolloin tarvittaisiin jatkuvatoimisia mittauksia. Ja
Me ollaan sähköjohtavuutta käytetty sitten indikoimaan tätä kaivosvettä. Ja sillä on erittäin hyvä korrelaatio sulfaatin kanssa sekä sitten kalsium, magnesium, natriumin ja kaaliumin kanssa, eli kokonaissuolaisuutta osoittaa. Me ollaan mitattu pitkiä aikasarjoja sieltä joesta, eri kohdasta uomaa mustalla heti kaivosvesien purkupisteen alapuolella ja sitten täällä muun muassa sitten vaaleanvihreällä on sitten 15 kilometrin päässä siitä kaivoksen purkukohdasta. Tässä on dataa siltä kauelta, jolloin sitten siellä oli vuotoa. Nämä punaiset nuolet osoittaa niitä vuotoajankohtia. Mutta tässä näette sen, että miten nämä esikäsitellyt vedet siellä jokisysteemissä niin näkyy siinä jokivedessä. Ja aina kun kaivos on purkanut vettä, niin pitoisuudet nousee. Mutta sitten näiden vuotoajan kohdalla ja sen jälkeen niin sitten ne on ollut huomattavasti korkeampia. Mutta tällä tavalla niin kun pystytään mittaamaan sitä vähän, että miten se kaivosvesi siellä joessa oikein etenee. Ja tosiaan 15 kilometrin jälkeenkin vaikutuksia näkyy. Tässä on samainen joki ja sitten kyseiset purkupisteet. Ja punainen indikoi suurta sähköjohtavuutta aina tuonne 5000 mikrosiemensin senttimetrillä. Ja täällä kaivoksen yläpuolella niin on luonnontilainen pitoisuus noin 50-100 mikrosiemensiä senttimetrille. Ja näette, että miten niin kuin aina tämä purkukohta niin tässä joessa niin on kuormittunut ja siellä on korkeita haitta-ainepitoisuuksia, joka näkyy sähköjohtavuudessa. Sitten tapahtuu laimenemista matkan varrella ja sekoittumista. Näin tapahtuu niin kuin joen pitkittäissuunnassa. Kun katsotaan sitten poikkileikkausta, tässä on syvyysprofiili siitä uomasta ja sininen käyrä näyttää virtausnopeutta. Kun virtausnopeus on suuri, niin se on yleensä uoman keskellä, missä on vesitilavuutta paljon. Siellä sähköjohtavuus tällä vihreällä käyrällä niin on matala. Siellä tapahtuu sekoittuminen hyvästi, eikä ongelmia. Mutta sitten täällä reunalla, minne ojasta kaivosvesi purkautuu, virtausnopeudet on heikkoja, sähköjohtavuus on korkea ja se sekoittuminen on huonoa. Ja silloin siellä on ekologisia vaikutuksia paljon enemmän siellä sillä kaivosvedellä. No näitä, tuo oli siis joen näkökulma. Näitä esikäsiteltyjä vesiä niin Suomessa yleensä puretaan näiden erilaisten kosteikkojen kautta. Ja näitä turvekenttiä on sitten luonnontilaisia, niin kuin soita on tähän käytetty Suomessa. Mutta ne on eniten ollut sitten tosiaan siihen kiintoaineen pidätyksiin noissa lupaprosesseissa. Mutta me ollaan mitattu, että ne pidättää hirmu tehokkaasti näitä haitta-aineita. Sieltä niin kuin arsenia poistuu niissä turvekosteikoissa tosi paljon. Ja muistatte, että ne pitoisuudet on pieniä. Eli nämä luonnon ekosysteemit niin pystyy poistamaan pienistä pitoisuuksista tosi paljon ja hyvin. Ongelmia tulee siinä, että miten sitten täältä luonnon ekosysteemistä ne saadaan poissa. Eli miten se 40 hehtaaria suota sieltä oikein niin kuin kaivettaisiin ylös. Sitten kaikille aineille ne ei ole niin hyviä puhdistajia. Esimerkiksi sulfaattia nämä kosteikot ei puhdista ollenkaan. Sitten kolmantena erityisongelmana on se, että näitä mitä Suomessa on suunniteltu, niin näitä alueita on vähän heikosti valittu ja nämä luontaiset pohjavesi- ja pintavesivuorovaikutukset siellä alueella on heikosti jäänyt tutkimatta ja silloin ne häiritsee sitä kenttää. Ja ne pitäisi ottaa suunnittelussa paremmin huomioon. Luonnontilaisen kosteikkojen lisäksi voisi olla tällaisia rakennettuja kosteikkoja. Mutta koska kaivosvedet on niin moniongelmaisia, niissä on se pH alhainen ja sitten siellä on niitä monia metalleja, metalloideja, niin yhdellä ratkaisulla ei pystytä niihin vastaamaan. No, millä tavalla tätä asiaa pitäisi lähestyä? Tätä asiaa pitäisi lähestyä niin kuin kokonaisvaltaisesti ja integroida ne puhdistusratkaisut osaksi näitä kaivosrakenteita. Ja tässä on niin kuin havainnekuva maailmalta, miten tätä asiaa voitaisiin tehdä. Täällä rikastushiekka-altailla hapen
kulkeutuminen tähän rikastushiekkaan estetään, jolloin täällä on sitten niin kuin hapettomat olosuhteet ja sulfidin pelkistysreaktiot voi niin kuin huolehtia, että metallit on kiinteässä muodossa, että ne ei ole liukoisessa muodossa. Ja sitten kun nämä suotovedet kulkee ja purkautuu tänne luontoon, niin siellä voi olla rakennettuna esimerkiksi tämmöistä läpäisevää reaktiivista seinää, joka siis kulkee koko sen pitkän rikastushiekka-altaan sivutte. Se voi olla kalkkikiveä, aktivoitua hiiltä tai jotakin, ja se säätää pH tai ja muuta. Ja sen jälkeen ne vedet sitten puretaan kosteikko ratkaisuun, jossa sitten tapahtuu se viimeistely. Ja sitten myös, että tämä kosteikko on siellä semmoisena puskurina alapuolisella vesiä suojelemassa. Ja näitä on käytetty maailmalla paljon, näitä kosteikkoja, ja ne on hyvin niin kuin tehokkaita metalleja pidättämään. Suomessa tämmöinen ajattelu uupuu. Ja jotta tämmöinen pystytään toteuttamaan, niin se pitäisi toteuttaa siinä vaiheessa, kun se kaivoshanke suunnitellaan. Jotta niin kuin voidaan niin kuin kokonaisvaltaisesti miettiä. Täällä meillä niin kuin on tosi paljon niin kuin eriytynyt se, että miten niin kuin se kaivoksen niin kuin sisällä tapahtuu, kaivospiirin sisällä käsittelyt ja rakentaminen. Ja sitten on se, miten se vedet sinne luontoon oikein tulee. Ja meidän yksikkö edustaa sitä, että me tutkitaan niitä vesiä sen kaivospiirin jälkeen. Ja Suomessa tämä kaivospuumi on ollut täällä 2000-luvulla. Ja yhä enemmän pitäisi mennä siihen ajatussuuntaan, että me ehkäistään kokonaan niiden vesien muodostuminen ja sitten jos niitä ei voida ehkäistä, niin sitten otetaan talteen ne metallit, mitä pystyy ottaa ja hyödynnettää. Paljon on täällä Suomessa hankkeita, jotka keskittyy niin kuin jollekin niin kuin prosessivesille tai teolliselle vesille niiden metallien talteenottoon. Mutta nyt taas, mitä pitäisi olla, niin pitäisi olla niille pienille pitoisuuksille, isoille vesimäärille menetelmiä, millä tavalla ne voitaisiin ottaa talteen. Että tuossa Seurajoki esimerkiksi näytin ja halusin tuoda sitä esille, että niillä pienillä pitoisuilla on merkitystä. Ne vaikuttaa siellä luonnossa ja sen vuoksi niille tulisi tehdä jotakin. Joo, yhteenvetona semmoista, että näille luonnossa mitatulle pitoisuuksille teollisten kuormitusten jälkeen niin pitäisi olla mittausmenetelmiä, parempia jatkuvatoimisia laitteita. Pitäisi olla parempaa niin kuin suunnittelua ja osaamista, millä tavalla niin kuin kaivosten vedet niin kuin puretaan, mihin kohtaan jokin uomaa ne puretaan, miten löydetään se oikea paikka, jotta se niin kuin vesistövaikutus olisi mahdollisimman pieni. Pitäisi olla uudenlaista ajattelua puhdistusprosessien integroimisesta kokonaisvaltaisesti siihen kaivosten rakentamiseen, ja sitten tarvittaisiin niin kuin uudenlaisia materiaaleja ja rakenteita, mitä on testattu Suomen oloisiin, jotka niin kuin soveltuisi sitten näihin pieniin pitoisuuksiin, suuriin vesimäärin ja niiden puhdistamiseen. Ja tämä oli tällä kertaa minulta. Kiitos Anna-Kaisa. Nyt olisi aikaa lyhyelle kysymykselle tai kommentille. Tuleeko ajatuksia? Mun pitää haastaa sua sitten, kun ei tule yleisöltä. Niin juuripa näin, että suunnitteluvaiheessa kokonaisvaltainen se arvoketju huomioiminen, niin lopputulema on varmasti paljon parempi. Ja tuossa viittasikin online-mittauksiin. Ja siinä vaiheessa, kun otetaan analyysejä ja otetaan spottimittauksia, niin ehkä vahinko on jo tapahtunut ja reagointi on liian myöhäistä. Niin kuinka paljon olette tehneet yritysten kanssa yhteistyötä näiden online-mittausten kehittämiseksi? Että siellähän on, esimerkiksi Oulun yliopistolla on tutkimuslähtöinen spin-offi MeOnline, joka mittaa metalleja niin kuin online-tyyppisesti vasta perustettu tai vähän aikaa sitten perustettu yritys. Niin miten näet tämän online-mittausten kehittymisen niin kuin tutkimuksen tulokulmassa? Meillä on ollut nyt viime vuosina, että ollaan osallistuttu Tekes-hankkeisiin, missä on näitä jatkuvatoimisia mittauksia kehitetty. Että niin kuin ongelmana on tosiaan ne pienet pitoisuudet. Ja sitten silloin, kun me ajatellaan sitä vastaanottavaa vesistöä, niin sitten myös se, että
miten se mittaus tapahtuisi siinä syvyysprofiilissa? Että miten järvessä on se sama tilanne? Eli että mistä sä oot ottanut sen näytteen, vaikka sulla on hieno jatkuva toiminen mittari siellä mittaamassa, niin sekä ei vielä riitä, vaan se pitäisi pystyä se profiili mittaamaan niin, että nähdään sitten, että missä se on se likaisin vesi. Että meillä on älyvesihanketta ja muuta, jossa me ollaan mukana, mutta siellä on vielä kyllä paljon potentiaalia ja meillä haluaa osallistua tähän. Tuo on semmoinen kuuma aihe, mikä koskee totta kai kaivoksia, mutta se koskee myös kaikkia isoja teollisuuslaitoksia, eli vinkkinä TKI-hankkeistuksiin.